Ketä veikataan EM-kisojen maalikunkuksi? Mulla on tässä pari nimeä, joista ensimmäinen tuskin ainakaan ihan hirveästi teitä yllättää. Tulee Ranskasta Oliver Giroud. Ja minkä takia tämä herra? No, Espanjalla, Englannilla ja Saksalla, niin niillä ei oikein kellaa sellaiset selkeät ykköstykkiä. Englannilla varmasti ne maalit jakaantuu aika tasa. Espanjalla on Morata, mutta sitten siellä on kuitenkin vaihtomies, jota käytetään siinä jonkin verran. Ja sitten Saksalla taas se tilanne, että ei voi edes takuu varmaksi sanoa, että vaikka Gomez pelaisi joka peli, niin tavallaan se on semmoinen pieni juttu, miksi tämä veto tuntuu hyvältä. Sitten toinen juttu on se, että Ranskalla on aika helppo tuo alkulohko. Voi käydä hyvinkin niin, että jossain yksittäisessä ottelussa niin maalintekopaikkoja siunaantuisi vaikka useammalle osumalle. Ja Ranska vielä todennäköisesti etenee tässä turnauksessa aika pitkälle, niin siinäkin mielessä tämä on kiva veto lyödä. Ja kun Giroud ei ole tässä ihan suurimpien suosikkeen joukossa, niin kerroinkin on aika maistuva. Ja muistetaan vielä sekin, että kun tässä nyt on Benzema hölmöily itsensä ulos, niin Giroud on aika semmoinen takuvarma ykköskärki Ranskalle, että siinä ei hirveästi haastajia ole, niin kyllä me voidaan olettaa, että hän pelaa niin kuin alusta loppuun melkeinpä jokaisen peli. Tämä seuraava nimi varmaan aiheuttaa aika monessa semmoiseen kukas vittu reaktion, eli Arkadiusz Milik, sanotaan ihan vaan Arek Milik, koska etunimi on vähän turhan puolalainen mun makuun. No, Puola teki karsinnoissa 33 maalia ja Milik oli se, joka niistä aikamoisen osa viimeisteli. Milik on takuuvarma avauksen mies ja Puola voi edetä tässä turnauksessa yllättävänkin pitkälle. Ei ole siis yllätys, jos Milikille kertyisi noita maaleja aika mukavasti, kuten niitä kertyi myös viime kauden Ajaxinkin riveissä. Milik on ehdottomasti semmoinen pelaaja, joka tässä turnauksessa voi lyödä itsensä vähän suurempaakin tietoisuutta.